Moikka! Ja se olisi Alpeusliekki täällä taas. Ja mulla on sit vähän ääniähtelyä ja pahoittelut siitä. Mutta mä ajattelin tänään kuvata pelivideon, mitä mä normaalisti teen. Ja tosiaan me pelataan tänään Sandboxia. Jos te olette pelannut tätä aiemmin, niin kertokaa MP tästä. Ja täällä on siis tämmösiä kuvia. Ja mä väritän tällä hetkellä. Mä oon värittänyt noin tän, ton ja niin. Mutta mä ajattelin tänään värittää tän. Ja tosiaan mun kaveri kuvaa myös tuolta videoa, joten pahoittelut, jos sen ääni vielä kuuluu tänne. Mutta menkää seuraa sitä YouTubesta ja tilaa sen kanava. Ja sen nimi on LPS Tuli. Joo, elikkä mä selitän nyt tän pelin. Eli tässä painat ykköstä. Ja sitten sä zoomaat tätä tälleen. Mä oon tosin kyllä värittänyt nämä kaikki ykköset. Jos ihmettelet, mistä mä sen tiedän, niin tuossa ykkösessä on tommoset raidat, kuten näette. Ja niinku täällä on näitä numeroita. Ja mä saan noin pois, jos mä painan tota valkoista tuolla. Mutta mä oon värittänyt kaikki ykköset ja nyt mä otan kakkoset. Ja jos mä esimerkiksi klikkaan vahingossa täällä kakkoselta tai ykköstä, niin sit mä otan vaan ykkösen ja laitan sen takaisin. Ja sit sun pitää vaan etsiä täältä niinku kaikki kakkoset herreistös. Ja sitten sen pitää vaan klikkailla niitä. Jos teillä on jotain kysyttävää tästä pelistä, niin laittakaa vaan kommentteihin. Joo. Ja sori, jos mä oon tässä vähän hiljaa, koska mä keskityn nyt tähän peliin. Jos mä teen silleen, että mä väritän nämä kaikki kakkoset ja palaillaan sitten. Joo, elikkä mä löysin nyt nämä kakkoset, tuolla vika. Ja mä painan sitä, niin tonne tulee raidat. Ja nyt mä annan täältä metsästä 3. Ja sit sä voit vähän väliin katsoa että miltä tää näyttää. Mulla se näyttää tällä hetkellä tältä. Tosiaan tuolta me nyt on 19 yli tosta, niin mä painan sitä vaan valkoisella, niin sit se lähtee. Juu. Mä oon kuvannut aika pitkään, mutta mä voin sit ehdotelkaa mulle pelejä tuolla kommenteissa. Niin mä voin sitten testailla niitä. Esim. Joku NS tai joku Slingongi tai ihan mitä vaan pelejä. Niin mä testailen niitä, jos mä osaan. Joo, sori kun mä en tosiaan puhu tässä mitään, koska mulla on lähtenyt ääni. Tai no ei se ole lähtenyt, mutta se on lähtemään sillään. Niin. Ja en halua, että
Olen kipeä, kun huomenna on harkat. Ja mä voin tehdä tästä pelitestailuasiasta vaikka jonkun sarjan, niin juu. Joo, mä väritän nämä kaikki kolmoset loppuun ja palaillaan sitten. Ehdotelkaa, että minkälaisia pelejä tosiaan mä voin pelata ja minkä piteisiä videoita haluatte. Ja juu. Mä tosiaan väritän tässä nyt nämä kolmoset tai klikkailen nämä kolmoset ja sitten näytän tätä kolmosta, jos te löydätte sen jostain täältä, niin good for you, but I don't see. Mut nyt mä haluan värittää näitten nelosia. Mä teis vähän zoomailla. Ja kun te ehdottelette niitä pelejä, niin ne ei saa olla sit maksullisia, koska mä en maksa niistä, mä en halua maksaa peleistä. Se on niinku Minecraft, niin mä en halua maksaa siitä. Mun siskon puhelimella on kyllä Minecraft, mutta mä en saa pelaa sillä. Ja silleen tätä kuvausta tätä juttu. Ja se on muutenkin se vanha puhelin. Nyt sillä on Samsungin. Ja sori jos te kuulette yhtään mun. Tai siis se on hyvä, että kuulette mun ääntä, mutta sori jos ette kuule mun ääntä yhtään. Sitten vaan tein mitä yrittää arvailla. Mä otan saman. Kertokaa, jos te tykkäätte nähdä, kun mä värittelen näitä, vai haluatteko te pätkinä? Mä nyt tätä värittelen näitä nelosia tässä hetken. Mä löysin tässä matkan varrella, kun mä värittelen näitä nelosia, niin nämä kolmoset täältä. Ja nyt on kolmosen tuli raidat. Juu. Mutta tää näyttää tällä hetkellä tältä. Tausta voi tulla vähän outo, mutta tai sitten tässä tulee hieno, mutta sitä ei vielä näy, että tässä tulee hieno.
Eli mä värittelen näistä nyt, koska teillä voi olla vähän tylsää. Mä oon väritellyt näitä nelosia, jos mä en löytänyt loppuja. Mutta tää video alkoi olla sen pitkä ja mun pitäisi vielä editoida teillekin tänään ja teille tänään. Ja joo, elikkä tästä voi tulla sarja, jos te haluatte. En mä testaa näitä pelejä. Ja te saatte tosiaan niistä ehdotella noita pelejä. Ja joo, menkää seuraa mun Instagramissa, joka on LPS-liekki. Ja muistakaa tilata mun kanavaa, tykätä tästä videosta ja mua alkaa väsyttää. Mutta tää on tällä hetkellä tän näköinen. Ja joo, tosiaan se ois moi!